Moro kaikki. Mä oon Antti ja varmaan suurin osa tuntee, ainakin osa nähnyt joskus, mutta katsotaan nyt nopsaan eteenpäin, mulla on tässä laideja hirveä määrä. Agendana olisi vähän, mä esittelisin vähän, kuka mä oon, mistä mä tuun. Sitten käytäis IoT:ta, Internet of Thingsia niin kuin yleisesti, että mikä se homma on siinä. Mikä siinä on se pointti. Ja sitten vähän näitä eri yhteystapoja, että miten se internetti saadaan sinne laitteelle, sinne Thingsille tuotua. Et siitä tulee vissiin langattomasta ja 5G:stä vähän tarkempaa, että yritän vähän skipata. Voi olla, mutta se on semmoinen, mulla on ollut nopea niin yleiskatsaus. Joo. Mä otan yleiskatsauksen, pitän ohittaa vähän tätä langatonta nopeammin. Ja sitten vielä pikkusen lopuksi tietoturvasta muutama lausutus, jos sitten saataisiin vaikka vähän keskustelua tai jotain muuta ajatuksia liikkeelle teille, että mitä sinä pitää ottaa huomioon. Eli minä olen Antti Rantaiskola, mä aloitin Telellä 2007. Elektroniikkaa, sulatettuja järjestelmiä opiskellut. Viime kesänä sain vihdoin mun viimeisen matikan kurssin läpi, eli kohta mä oon kandi, ja nyt mun taisi keksiä, kuka tarkastaisi mun dipan, kun sekin olisi periaatteessa valmis. Kun Karri sen lupas tarkastaa, mutta se kuulemma sai monoa täältäkin. Tässä tuli tämmönen pieni mielenkiintoisuusjuttu. Aloitin Nokialla 2015 konetyyntiimissä. Ja siitä sitten toi Nokia Technologies perustettiin, niin me siirryttiin sinne connectivity-tiimistä, niin Digital Healthin puolelle hoitaan sen alan tiedonsiirto-ongelmia ratkomaan. Eli olen nyt työskennellyt 2,5 vuotta tämmöisessä vähävirtaisessa tiedonsiirrossa, ja tiimikavereihin kuuluu suurimmaksi osassa ihmisiä, jotka on kehittänyt Bluetooth 4 sen koko protokolla. Et siitä mä tiedän hyvin paljon, että jos jotain kiinnostaa asia. Nokia Technologies Oy, eli 2016 tammikuussa, kunhan me pistettiin pystyyn, erotettiin käytännössä se jäämä, mitä jäi puhelimista Nokialle Microsoft-kaupan jäljiltä, 600 henkeä about. Eli vanha Nokia Research Center, eli ollaan tutkimustaustaa, käytännössä kaikki muu, paitsi minäkin, mä oon uusi siellä. Ja pääidea on tehdä niin kuin tulevaisuuden teknologiaa, eli toteuttaa tutkia ja toteuttaa tuotekonsepteja ja tuotteita. Ja tähän kuuluu niin kuin meidän osa-alueet on brand licensing, eli Nokian puhelimethan tulee kohta takaisin. Ne on yhtä Nokiaa kuin mitä Infonet on Apple, että Foxconni tekee käytännössä. Sitten on patent licensing, eli niitä kauheita patenttisalkkuja myydään ihmisille, eli kiristetään rahaa ihmisiltä. Digital media, jossa on Outso-kamera, nyt tullut viimeisenä. Ja Healthillä, tässä meidän Digital Healthissä, mitä on julkaistu, niin on tämä, että me tehdään HUSin kanssa potilaideita seurantaista pilottia. Ja sitten meillä on Lapsi ja Bell Lapsi, joka tekee pitkän ajan tutkimusta. Mutta mennään asiaan. IoT yleisesti. Tästä on niin monta määritystä kuin on puhujaa, mutta mennään mun määrittelyn mukaan. Eli esineiden internet on suomenkielinen nimi, jota ihmiset käyttää. Idea on se, että meillä on halpa laite, niitä on paljon, se laite on suhteellisen tyhmä, että se ei niinku itse ajattele niin paljon, se vaan kertoo mitä se näkee. Sillä on pilviyhteys, joka sitten hoitaa sen ajattelun, kun se saa sen tiedon. Eli siitä tulee todella vähän dataa. Voidaan puhua ihan yteistä tai siis tavuista päivässä. Se ei ole välttämättä edes kilotavua päivässä, mitä sieltä tulee dataa. Mutta sitten kun niitä laitteita on paljon, me päästään tähän big dataan, joka oli viime vuonna vissiin aiheena. Ja sitten mitenkä se niinku rakentuu, että on käytössä kaksi tapaa. Periaatteessa kolmas löytyy vielä sitten. Mutta miten tehdään IoT-laite. Eli meillä on IoT-laite, joka on käytännössä ARMi M0 tai M4 tai joku tämmöinen vähävirtainen prosessori yleisimmin käytössä.
Ja sitten sillä on jonkinnäköinen datayhteys pilveen ja pilvistä pystyy. Ja toinen vaihtoehto on se, että meillä on monia laitteita, joilla on datayhteys gatewayhin, eli välityspalvelimeen, joka ohjaa sen sitten nettiin pilveen sen datan. Että se kerää niinku useammalta laitteelta sitä dataa. Tästä vielä periaatteessa on messi, eli tänne tulee vielä laitteita, että ne hyppii laitteelta ja sitten vasta gatewaylle se data, mutta mä en nyt henkilökohtaisesti keksinyt kuin yhden toimivan messiratkaisun vähävirtaisessa laitteessa ja se löytyy tästä koulun omasta verkosta, mikä on tehty. Niin näistä laitteista yhteyksiä on monenlaisia, mutta käytännössä tämä IoT-laite on se mikrokontrolleri, jota nyt kaikki osaa ohjelmoida, puhutaan sitten tästä porukasta. Sitten pilvipäässä on se Amazonin pilvi tai joku vastaava, jonka tosi moni osaa senkin pystyttää. Sitten tulee tämä, mikä on nykyään firmalla tämä ongelma, on juuri tämä, että miten se data saadaan sitten laitteesta sinne pilveen. Niin katsotaan niitä pikkusen läpi, niitä nopeasti läpi eri vaihtoehtoja, mitä mä oon tähän listaillut ja onko niissä jotain huonoja ja hyviä puolia. Semmoinen yleiskatsaus vaan. Vähän ennusteita, mihin IoT tulee menemään. Tämä on eräs ennuste, näitäkin löytyy useita. Voitte googletella, jos haluatte, mutta 2024, eli vajaan 10 vuoden päästä, olisi 20 miljardia IoT-laitetta verrattuna esimerkiksi 7 miljardia puhelimeen, mitä olisi silloin käytössä. Että siinä on ennusteet on sitä, että niitä tulee olemaan paljon. Mitä teknologioita ne käyttäisi tiedonsiirtoon? Eräs ennuste oli tämä, että olisi noin 70% käyttäisi näitä lyhyen kantaman radioita. 14% olisi pitkän kantaman kaupallisia radioyhteyksiä. Ja sitten olisi nämä itse puhelinyhteydet, olisi hyvin pieni osa. Se olisi alle 10% jopa. Ja sitten loput on kaikkea muuta, eli kaapelia ja satelliittia ja tämmöistä sekalaista, että ne on hyvin pieniä määriä. Mennään vaikka sen kaapeliyhteyteen, eli meillä on nopeat ideat on internetti suoraan, jolloin me saadaan suoraan sinne pilveen se data. Me ei tarvitse minkään välityspalvelimen kautta mennä. Hyviä puolia siinä on se, että siinä on se POE ja siinä on se suora linkki. Eli POE on tämä ORO-internetti, voidaan ottaa sähkö samaa linjaa. Me ei tarvitse sitten huolehtia akun kestoista ja muista. Kaikki muut asiat on suurin piirtein huonoja puolia, mitä siinä tulee. Eli sun pitää johdottaa se. Sitten ne tarvii kytkimet, kaikki muut. Se on, jos näitä halutaan pistää vaikka 1000 tai 10 000 laitetta, niin se menee aika hankalaksi se johdottaminen jo johonkin tehtaaseen tai koneen laitteeseen, koneeseen, mitä ikinä onkaan. No toinen vaihtoehto voisi olla sarjaväylä. On se UART RS232 tai 485, mitä näitä on käniä. Se on yleensä laitteen päässä siellä kaikista helpoin toteuttaa. Et se on niin kuin se paras vaihtoehto niin kuin laitteen ohjelmoinnin kannalta, että se ei vaadi laskentatehoa ja niihin löytyy valmiit palikat, että tulisi, mutta siinä on taas nämä samat huonot puolet. Mutta siinä vielä, tulee vielä lisäksi se, että siinä ei saa sitä sähköä sinne sarjaväylä ylittää useimmiten laitettua. Sitten meillä olisi matkapuhelinverkko, 2G ja 3G, mitä nyt on aika paljon vielä käytössä. Siinä on hyviä puolia, että se on aika pitkälti kattaa kaikki alueet. Se on, verkot on tosi laajoja, toimii kaikkialla. Ja mittauksissa se, kun nämä 2G ja 3G kuluttaa vähemmän sähköä kuin 4G, jos me mennään pieniä datamääriä. Mutta ongelmia on justiinsa se, että siinä tulee linkin nostaminen kuluttaa yllättävän paljon sähköä ja mennä niihin datan lähetystiloihin, niin siinä tulee tosi paljon, että jos sä lähetät ihan yhdenkin pyteen, niin se overhead on, mikä siinä tulee sitä kommunikaatiosta, on tosi paljon verrattuna siihen itse dataan, mitä sä saat lähetettyä. Se toimii paremmin, jos sä lähetät paljon dataa, mutta jos sä lähetät yksittäisiä tietoja, esimerkiksi paljon lämpötila on,
niin se rupeaa olemaan tosi pieni määrä se data itse asiassa sähkönkulutuksesta. Ja sitten se linkki pitäisi pitää käynnissä periaatteessa, eli sekin kuluttaa sähköä. 2 ja 3G:ssä on myös se huono puoli, että näitä ruvetaan vetää lähiaikoina alas. Ja mikä tästä teki ärsyttävää, niin oliko se nyt niin, että EU pistää 3G:n alas ja USA pistää 2G:tä alas. Eli ne menee ristiin, eli sama laite ei sen jälkeen toimi molemmilla puolilla. Että tästä oli tämmöistä, ei vissiin vielä ole, mutta oliko se nyt 2020 alkaa alustavasti näitä verkkoja alasvetoja. Toinen jää, eli 2G pitäisi jäädä niin kuin EU:n alueelle ja 3G USA:n alueelle niin kuin perusverkoksi, millä sitten mennään 4 ja 5G joskus datan siirtoa näihin. Modemit on yleensä on yllättävän kalliita, että niissä voi olla pommikulut 10 euroa, joka on sitten laitteen hinnassa huomattavaa, kun jos näitä on tarvitsisi tehdä paljon, niin yleensä laitteihin taisi kiva saada johonkin pariin euroa, niin sitten se on tämmöinen ongelma. Ja mä en tiedä näistä operaattoreista, mutta ainakin hinnoittelut on tällä hetkellä aika korkealla. Että jos halutaan 10 000 liittymää, josta jokaista liikkuu kilotavu päivässä, niin niitä ei oikein tunnu löytyvän sitten millään minkäännäköistä ratkaisua siihen puoleen. Vähän vauhtia eteenpäin, eli 4G ja 5G. Ne on nykyisellään huonoja, kun ne kuluttaa koko sähköä. Niissä on korkeammat taajuudet, lyhyemmät kantamat sun muut. Mutta niihin on tulossa M1-klassi ja NB1-klassi, jotka on näitä hitaita IoT:hen tarkoitettuja tiedonsiirtojuttuja, jotka kuluttaa sitten huomattavasti vähemmän sähköä. M1:stä on julkaistu yksi moduuli, mutta yhtäkään ei vielä saa kaupasta. MP1:stä on kauheita suunnitelmia ihmisillä, mutta sitä ei kukaan vielä tarjoa. Katsotaan vähän low power vai area networkia. Tällä hetkellä on kaksi kovaa tai dominoivaa tässä alalla. On LoRa ja Sigfox, jotta saattanut kuulla. LoRa-verkko pistettiin muistaakseni Helsinkiin juuri. Kukahan sitten nyt olikaan ensimmäisen Suomessa. LoRassa on riippuen lähetysklassista 19-250-tavun paketissa. 15 kilsan kantamalla voidaan lähetellä niitä edes takaisin, niin saadaan yhteys verkkoon, kulkee sen palvelutarjon pilven kautta. Sigfox on ranskalainen, käyttää ultra-narrowbandia ISM-kaistalla myös, eli tuolla 864 Suomessa. Eli 86. Joku semmoinen taajuus, en minä muista. 868. Joo. Siellä on 12 avua payloadia paketissa ja 140 pakettia päivässä on rajat, mitä sillä pystyy lähettämään. Elikkä IoT:ssa yleensä lähetellään pieniä paketteja. Ja väittää jostain, että ne pääsisi 1000 kilsaa, mutta käytännössä se on 30-50 kilsaa, mitä ne tarjoaa sitä kantamaan. Elikkä yksi tukiasema riittää noin kaupunkiin. Sitten tämä lyhyen kantaman radiot, mikä on se varmaan se yleisin tulee, tai niin kuin on tällä hetkellä ja tulee olemaan. Wifi. Kaikki on varmaan joskus käyttänyt. Ongelmia tässä Wifissä on nyt ollut se, mitä on tehty näitä varsinkin akkukäyttöisiä laitteita, niin tämä kuluttaa hirveätä määrää sähköä. Se on herkästi 200 milliampeeria, joka tyhjentää akun aika nopeasti, jos me haluttaisiin viikkoja pitää sitä käynnissä laitetta. Ja sitten, jos me halutaan suoraan Wifi-moduuli, niin valmistajat tarjoaa Android- ja Linux-ajuria. Jos me halutaan tehdä Emperi-rauta, jossa ei ole käyttöjärjestelmää, ei onnistukaan niin helposti. Tarvii ostaa kokonainen moduuli, jossa on joku kolmannen partin ohjainyksikkö, ja sitten niissä yleensä on virransäästöt, mitä on, ja tulee tämmöistä, ja ne kuluttaa sähköä yleensä aika paljon. Positiivisia on tämä uusi 5G-alue, 58 alue. Siellä on vähemmän liikennettä, niin siellä päästään monesti helpommin lähettämään dataa, niin ei tule ongelmia sen kaistan kanssa, niin se saattaa pikkusen säästää, jos lähetys on vähän nopeampi. Ja sitten näissä on yleensä nopeudet niin paljon niin hirveitä, että IoT-laite harvemmin tarvii sellaista nopeutta, niin sitten kauheasti hyötyä sitten 100 tai gigabitin linkkinopeudesta. Mutta Halovi on uutena standardina tullut VLANin perheeseen, ja se on tuolla matalammalla taajuudella
taidolla toimiva suunniteltu IoT, sen pienemmät overheadit kaikki, saadaan nopeasti se pieniä paketteja liikkuu vähemmällä virralla, yrittää kilpailla justiinsa muiden vaihtoehtojen kanssa. Mutta se ei ole vielä kaupallinen, ainakaan en ole löytänyt, että sitä kukaan myy, että pääsisi testailemaan, että mitä se oikeasti tekee. Zigbee, tämä on ehkä tunnetuin näistä, täyttää joko alempaa tai 2,4 gigan taajuutta. Siinä on siirtonopeudet ja nämä on tähtiverkkoja myös, että sulla on tukiasema ja sitten sulla voi olla routtereita sitten eteenpäin, eli silloin sitä tulee vähän niin kuin messi myös. Ja sitten Enterprise on se itse sensori ja se saadaan kuluu hyvin vähällä virralla, että se käyttää tätä CDMA-CA, jota en muista mistä tulee, mutta se tarkoittaa sitä, että se kuuntelee sitä kanavaa, että onko se vapaana ennen kuin se lähettää, niin ei ole käytännössä niin paljon kiippalaivaa ja muita, niin sillä päästään vähän vähempään virran kulutukseen. Bluetooth, joka on lemppari itsestäni. Kolmosversiot voi melkein unohtaa IoT:ssa. Ne on striimaamiseen, ne ei ole pakettiideana niin hyvä. Ne on suunniteltu siihen, että saadaan mahdollisimman nopeasti siirrettyä dataa kahden laitteen välillä. Bluetooth 4 on tosi hauska laite. Siinä on paketti koko 20 tavua, eli sillä menee aika nätisti sensoritiedot läpi. Etuina on se, että se kuluttaa tosi vähän virtaa, että mä oon saanut Bluetooth 4 laitteen toimii 50 nanoampeerilla. Että se on niin kuin aivan, käytännössä ei mitään, että se nappiparistolla toimii vuosia, vuoden helposti. Mutta sillä saadaan jonkin tietoisesti siirretty, jos on 15 kilobittiä, jos tarvii. Ja sitten tässä on se etu, että saavat kännykällä ottaa näihin yhteyttä. Kaikki uudet puhelimet tukee sitä, niin älypuhelimet, niin se on yksi hieno lisä siihen. Ja siinä on myös tämä 6 low-pani, eli IPv6 pistetty siihen low-panin tai tuohon low-powerin päälle. Jos siitä tulee jonkinnäköinen standardi, tai siis se on jo standardina, mutta jos tulee tukikin vielä, niin sitten noin Bluetooth 4 laitteet osaisi yhdistää suoraan IPv6-verkolla pilveen. Mutta sitä odotellessa, että ne tulisi. Ja viimeinen vaihtoehto on nämä proprietary ratkaisut näistä yleisistä, eli tee jotain itse, mutta muistaakseni suomalaisessakin on jotain näistä radioliikennejutuista, että jos sä käytät salattuja liikenteitä, niin se pitää spesifikaatio viestintävirastolle ja muualle ja kaikkea muuta käyttää, niin se menee, saattaa mennä hankalaksi määrätyissä alueilla. Jos vielä nopeasti tähän loppuun tietoturvasta muutama pointti, joka, jos saataisiin vaikka vähän jonkinnäköistä kyselyä keskustelua aikaiseksi, että saatte vähän mietittävää itsellenne, että jos tietoturvaa rupeatte miettimään, niin eka pitää arvioida tarpeesta. No, siellä on kirjoitusvirhe, mutta tuli vähän kiire näiden kanssa. Jouduin yllättäen eilen pitämään työhaastatteluja koko päivän, enkä kirjoittaa tätä. Eli nyt tarvitaanko se salausta? Onko se tieto semmoista, että se tarvii salata? Jos se on lämpötila, onko sillä mitään väliä? Kuka tahansa voi siinä vieressä katsoa se, mitä se on. Sitten, mitä uhkia vastaan tarvii suojautua? Eli man in the middle. Että joku menee siihen linkin väliin, tarviiko sitä vastaan suojautua? Voiko siihen päästä joku väliin? Joku nappaa sen liikenteen, hyötyykö se siitä mitään? Joku nappaa ja toistaa sitä liikennettä eteenpäin, ettei mitään hajoa. Että tulee samoja arvoja monelta kertaa. Tai joku vaihtaa sen toisen pään, että reitittääkö sen liikenteen omaan serveriin. Tarviiko tämmöistä vastaan suojautua tietoturvan mielessä. Ja sitten pitää miettiä sitä hyökkääjän kapasiteettia. Onko se niinku, haluatko se tehdä pahaa vaan pieni pahan tekijä? Vai onko se ihan derikoitunut hyökkäistä teidän laitetta vastaan? Vai onko se teidän kilpailija, jolla rupeaa olemaan resursseja lähes rajattomasti? Vai onko se niin kuin, valtiotasoinen hyökkääjä, jolloin tulee nämä ongelmat, josta päästään eteenpäin? Mennään tuohon itse asiassa ensin, eli näihin salausvaihtoehtoihin. Salaus yllättäen kuluttaa tehoa. Kuinka paljon sulla on käytössä sitä, minkälaisen salauksen saavat laittaa? Voidaanko me käyttää ihan suoraan esimerkiksi TLS-salausta? Eli HTTPS. Jos meillä on, halutaan syötä valtion tason hyökkääjä vastaan, se voi käydä vaihtaa root-sertifikaatit. Sen jälkeen se pystyy ottamaan sen liikenteen itsellensä. Tämä on tämmöisiä asioita, joita pitää aina miettiä. Nämä on tosi hankalia.
IoT:n mielessä, kun sulla on tosi vähän laskentatehoa ja akkua siihen käytössä, että mitä sä voit laskea, kuinka pitkään salausalgoritmia voi laittaa. Ja sitten tärkeä pointti on se autentikointi, että millä se laite tietää, kelle se juttelee. Onko silläkään taas väliä, että kuka sitä lukee vai haluatteko te, että siellä tulee jotain vaikka sun sydämen pulssia tai muita henkilökohtaista tietoa, että se ei oikeasti mene mihinkään muualle. Niin se, että onko, jos liikenne on yksisuuntaista, niin autentikointi voi olla vähän hankala toteuttaa, että saada se selvyys, kelle sä juttelet. Tämmöisiä asioita niin kannattaa tässä, ja tämä on niin ongelma tässä IoT:ssä pahastikin. Mutta aika rupeaa näyttää aika pitkälle, niin kysymyksiä tai jotain keskustelua aikaiseksi aiheesta.